No niin, meitsi on ostanut pikkusen lelun. Niin, Diesel C-Maxin Amerikan raudan kyydissä on nyt tää auto ja me lähdetään nyt sitten Vellamolle, eikö niin? Juu. No niin, on saavuttu Vellamolle ja... Missäs? No niin, tossa. Oho, täältä tippuu Megis. Megis tippuu tuolta paksista, mutta ei se haittaa. Tässä. Tässä se on. Lopeta nyt se kuvaa. Kuvaa vaan tohta. Ei sormia siihen. Ei huhu. Noniin. Tuot hiili. Ei huhu, ei tuu mitään. Joo, minä kuvaan. Tässä vielä näkyy, että tossa on pientä kolhua. Tossa on vähän kolhua. Tossa tosiaan toi. Tohon noin tuli vähän käytön jälkeen. Sitten vähän siivessäkin on pientä kolhua. Joo, unohtui vähän kuvata tuolla sateessa, kun rupesi tosiaan satamaan ja silleen sit lähdettiin sushille, tossa pientä kuvaa siitä ja oli ihan kiva kyllä ajaa oikeesti pitkästä aikaa niinku tuolla kunnolla driftailla ja tälleen, niin oli kyllä kivaa ja aika vähän klippiä tuli, mutta ei voi mitään. Haluatteko lisää tällaisia RC-videoita? Niinku, minkälaisia videoita haluatte, kommentoikaa ja ei siinä, tilatkaa kanava, tykätkää ja kaikki hyvin. Kiitti.